No niin, tervetuloa ensimmäisen ProPodin pariin, jossa minä eli Niklas Pitkänen ja Pekka Kotipohja puhutaan ajankohtaisista ja itseämme askarruttavista asioista. Ja tänään meillä oli heti tämmöinen uutisiinkin päässyt aihe kiinnostanut kovasti, eli täällä oli SFU:ssa tullut taas yksi tällainen käry, eli siellä oli Shortsin jonkun pituusluokan SM-voittaja kärrynyt itse asiassa kolmesta aineesta ilmeisesti, eli siellä oli kaksi sarmia ja yksi rasvanpolttaja, jos en ihan väärin kattonut. Ja ilmeisesti selitys oli tämä aika kuuluisan tuttu, eli lisäravinnetta oli otettu, ja tämä meni mun osalta silleen, mitä mä kuulin tästä, että kun mä näin tämän otsikon, menin katsoa tämän kyseisen herran, just että kiinnosti kuulla, että mikähän tässä tarina takana, niin se alkoi just sillä tavalla, että olin menossa kaverin kanssa treenaamaan, niin siinä kohti mä laitoin sen pauselle ja sanoin sitten muijalle vieressä, että nyt tästä tulee semmoinen selitys, että otin treenibuusteria kaverilta ja se oli sitten saastunut. Ja sehän sieltä niin kuin täsmälleen tuli, että se nyt ei yllätykseksi jäänyt. Ja mitäs mieltä me ollaan, Pekka, tästä todennäköisyydestä, että yhdessä treenibuusterissa on kolme kiellettyä ainetta? Ja sitten kärähät siitä ja menetät mitallit. Joo. Näitähän on ollut aika paljon. Ihan ei pelkästään tässä lajissa, vaan on ollut näitä, jos lähdetään ihan tuolta huulirasvatasolta ja kaiken maailman kärryihin, niin yksinkertaisuudessaan niin ei tullut yllätyksenä millään tavalla, että noita kärryjä on niin paljon tapahtunut tuolla SFUn puolella. Ja jokainen urheilija kuitenkin niin tietää, missä liitossa kilpailee, ja siellä pitäisi pitää huoli vähän siitä, että ei lähde sitten mitä tahansa koktaileja ja kokeilemaan, että sieltä pitää olla oikeasti jokaisen tietoinen itse siitä, mitä aineksia laittaa itsensä kautta käyttää. Kyllä. Ja tässä oli aika mielenkiintoinen sellainen. Nyt on pakko sanoa tietysti, että mä en tiedä yhtään näiden todenmukaisuutta, koska mä näin vaan pakkotoiston foorumilla jonkun ketjun, missä oli sitten ilmeisesti tämä kyseinen treenibuusteri linkattu. Ja jo siinä treenibuusterin sisällössä luki, että se sieltäisi ostarinea, mikä on myös siis sarmi. Ja tämä henkilö ei kuitenkaan kärähtänyt ostarinesta, niin mulla heräsi kyllä niin kuin lisää kysymysmerkkejä hyvin paljon, että mikä tämä konteksti tässä taustalla nyt on. Mutta tämä oli siis vaan toki, mä en ole tätä verifioinut itse mitenkään, eli vaan mitä mä näin foorumilla. Mä ei kiinnosta ihan niin paljon, että lähtisin katsoa, onko jokainen paikkansa pitävä fakta, mutta jos tämä pitää paikkansa, niin hyvin hämmentävä keissi niin kuin vielä kokonaisuudessaan sen lisäksi. Joo, mä näin itse ne kyseisen kaverin noi videot, missä hän tilannetta lähti selittelemään, vaikka ei tarkoittanut siinä selittelyä. Hän ei halunnut selitellä sitä asiaa, millä tavalla näin on käynyt ja muuten, mutta selitteli kuitenkin, niin se oli vähän silleen, no, pikkusen ristiriitainen, että okei, no tässä nyt on ollut muitakin viime päivinä itse asiassa. Tänään oli yksi homma kanssa, josta voin myöhemmin ehkä keskustella kanssa, mutta niin, nämä on ikäviä kyllä sinänsä, että tälleen käy, siinä menee aina vähän se maine, tietoisia riskejä, jokainen on. Mäkin olen allekirjoittanut sen sopimuksen aikana, ollut siinä parissa, tiedostanut sen, että parempi kuin ei käytä semmoisia lisäravinteita, mistä ei ole oikeasti varmuutta, että mikä se on. Ja sitten eikö se näin vielä ole, että jos sä oot vaikka käyttänyt joskus jotain aineesta, ja se voi tulla myöhemminkin sitten tuolla niin kuin ADT:n kielletyksi aineeksi, että vaikka sä oot käyttänyt 3 vuotta sitten, niin sulla on se lisenssi voimassa, niin niillä on kuitenkin tiedossa se sun näyte, ja ne voi sitten myöhemminkin vaikka 4 vuoden päästä evätä sen sun kilpailutuloksen, jossa kärähät tästä kyseisestä aineesta, joka on tullut vaikka myöhemmin, että se on ollut onkin kielletty aine, niin itse en ole tietoinen, mutta se on niin. Näin. Joo, te voitte kommentoida tuohon alas sitten, että
jos me tässä nyt ihan puuta heinää puhutaan, mutta näin on. Ja mä olin tosi itse asiassa tarkkana 2013 silloin, kun mä itse kisasin tuossa entisen, se oli taas Kehonrakennus- ja Fitnessliitto, mikäpä se olikaan silloin, niin olin tosi tarkka siinä, että ei kyllä uskaltanut käyttää jackedejä ja muita kuin näitä lisäravinepoostereita, kun niissä saattaa olla just näitä kiellettyjä aineksia. Niinhän sillä sitten taisi olla jo silloin jo tiedossakin se, mikä se nyt oli se virallinen MDMA, mikäpä se olikaan. Joku DM, joku DMA, ADMA, niin jompikumpi niistä ainakin on. Joku näistä, juu. Niin se jo herätti silloin, että parempi kuin ei noita sitten käyttäneet, vaikka ne olisikin laillisia lisäravinteita ja muuta, niin näinpä se on, että on vähän henkilö omaa syytä täysin. Ja siis tämä kerrahan kuitenkaan ei silleen, niin kuin, tai kyllähän hän oli silleen, muistaakseni tai käsittääkseni, että oli oma vika ja silleen, että ei ole mitenkään mikään hyökkäys. Joo, ei. Nyt vaan ihan yleisesti, tämä on hyvä aasinsilta tähän koko aiheeseen, mutta tuosta vielä sellainen tuli itselle mieleen niin kuin pointtina ihan lähtökohtaisesti jo, että vaikka niin kuin sitten oletetaan, että kaikki pitäisi paikkaansa, että se on sitten ollut vaan tämä yksi lisäravine, mistä on 3 kiellettyä ainetta tullut, niin silti siis urheilija saa olla oikeasti ihan helvetin tyhmä, jos se menee ottamaan jotain random lisäravinnetta, kun on ADT-sopimuksen alla. Eli tämä on yksi niin kuin ihan ehkä ensimmäisiä juttuja, mitä mun mielestä pitäisi silloin niin kuin tietää. Että sä et mene silloin ottamaan mitään, minkä sisältöä sä et ole tutkinut. Mitä tässä kyllä, ja se, että jos sä oot lukenut, että tämä parantaa sun treenitehoja vaikka tosi paljon ja muuta, niin aina pitäisi herätä kysymysmerkki päässä, että no, kannattaako tätä ottaa? Eikö silloin olisi ihan sama oikeasti ottaa jotain semmoista, mistä oikeasti sitten on tuolla ehkä apuja ja muuta, että miksi kilpailla sitten tämmöisen lisenssin alla? Tämä on se asia, mikä mua niin kuin itteni hämmennyttää tosi paljon. Miksi? Mehän molemmatkin tiedetään ihan käytännön esimerkkejä niin kuin useampia niin kuin henkilöistä, jotka on käyttänyt jotain SFUn alla ja ei ole jäänyt kiinni. Niin, mä olin itse vähän niin kuin sillä kannalla, mä just olen tässä funtsimalla, että kuinkahan yleistä se doppaaminen tuo loppupeleissä on, koska mä oon aina ennen ajatellut, että en mä usko, että se on kauhean yleistä, koska kuitenkin ne fysiikatkin näyttää tosi naturaaleilta niin kuin 99-prosenttisesti ja näin. Mutta sitten kun mä aloin laskeskelemaan tässä ihan vaan tätä, että okei, mä tiedän itse 2 henkilöä, jotka on käyttänyt peptidejä kärähtämättä, 2 henkilöä, jotka on käyttänyt kasvuhormonia kärähtämättä, ja 1 henkilön lähipiiristä tiedän, että on käyttänyt anavaaria kärähtämättä, mutta tämä on ainoa, mikä ei tullut suoraan henkilöltä itsessään, niin noista 4 mä oon 100 varma, tämä ei ole ihan varma, mutta silleen kun en kauheasti puhu näiden kisaajan kanssa tai tunne heitä, niin jos mulla on jo 5 esimerkkiä tästä niin kun heittää, niin kyllä se vähän ehkä alkaa silleen niin kuin mietityttämään, että onkohan sitten kuitenkin vähän yleisempää, mitä vaikka mä olin itse ajatellut. Mitä sä saat tästä mieltä? Mä tiedän ainakin 400-prosenttisen varmaa tiedän, että siellä on käytetty jopa testosteronia ja siellä on voitettukin ihan SM-mitalia ja muuta, että tämä on niin kuin tosi semmoinen jopa naurettava, että mä en itse ymmärrä, miten joillakin kestää moraali välttämättä sitten. Joo, ja siis niin. Jos nyt mietitään doppaamista huippu-urheilussa, niin siinä me voidaan aina niin kuin miettiä, että siellä on joku porkkana ihan helvetisti rahaa pelissä tai jotain. Suomen fitnessurheilussa sä menet voittaa jonkun bikini- tai shortsisarjan, joita on valmiiksi jo 12. Meillä on 12 Suomen mestaria, siis tämä 12 ei ole mikään oikea luku, mutta niitä on paljon. Ja ennen voittaa, että ei saa nykyään edes seuraajia sosiaalisessa mediassa, puhumattakaan rahasta, että voi saada jonkun lisäravinnekassin ehkä, niin kun ei ole minkäänlaista oikeasti rationaalisesti perusteltua porkkanaa kuin joku oman ekon pönkitys, että miksi edes kannattaisi lähteä siellä voittamaan, niin se, että se voittaminen on tehty douppaamalla, niin
se ei mitään henkilökohtaisesti ketään tämmöisiä henkilöitä vastaan, mutta mun mielestä niin kuin ajatuksena on aivan helvetin säälittävää, koska meillä on olemassa se vaihtoehto, että on olemassa se liitto, missä sä saat käyttää, ja sä voit mennä tasavertaisesti kaikkien kanssa. Niin jos nyt mietitään vaikka itse, että mä valmentaisin jotain nuorta henkilöä, joka haluaa naturaalina kisata, ja sitten jos olisi tiedossa, että kilpakumppanit saattaa vetää jotain, vaikka ei saisi, niin onhan se niin kuin tosi semmoinen niin kuin tämän henkilön kannalta niin aika niin kuin epäuskoluova ajatus heti alkuun, että jos siellä niin kuin on tilanne tämmöinen, niin kyllä mun mielestä on fakta, että noin pitäisi niin kuin viedä sinne, mihin ne kuuluu. Ja tota, varsinkin, kun se on oikeasti tiettyjä aineita tosi helppo käyttää jäämättä kiinni, niin sekin vähän kyseenalaistaa sen koko ADT-merkityksen. Kyllä. Että hyvä on, että siellä nyt on sitä testausta, mutta mua lähinnä vaan huvittaa sitten, että tätä toista liittoa sitten niin kuin hyljeksitään ja tuolla mediassa niin kuin koko ajan vähän siihen malliin, että tämä toinen on semmoinen troinajien liitto ja muuta, niin tämä niin kuin mua ärsyttää ihan älyttömästi, että toisessa liitossa ehkä ollaan vähän rehellisempiä sitten, ihan suoraan sanoa, että et ihan sama, menet kysymään keltä tahansa vaikka kilpailijalta tuolla, niin ei sillä kukaan tule sanomaan, että joo, minä olen ihan puhas. Joo, ja tästä oli itse asiassa hyvä tämä Sundelin Jani, tämä lekuri. Et hän meni niin kuin, hän meni tuonne Kehonrakennusliiton puolelle kisaamaan siinä mielin, koska siellä nyt ei ole sitä ADT-testaussopimusta ja muuta. Hän oli ihan julkisestikin siitä puhunut, että hän korvaushoidolla oli ja saa testosteronitasonsa tuolla iällä, mikä, mä en muista minkä ikäinen Jani on, se on siellä jossain 4-5-10 siellä, jossain välissä siellä on, niin kyllähän sitä saa ihan huomattavan hyödyn kuitenkin korvaushoidollakin verrattuna sitten siihen luonnolliseen, että kuitenkin kova dietti, rääkki, muu, sulla menee naturaalina ne tasot tosi alas, kokemusta on, että siinä saa se iso hyödyn, niin hän meni kuitenkin rehellisesti kisaamaan sitten tuonne SKL:n puolelle ja kyllä. Näin, että on niitä varmaan, mä voisin olettaa, että on varmasti, niin kuin, se on jokaisen ihan oma asia, mutta tosi lahjakkaat kaverit, niin ne pärjää myös sitten tuolla muissakin kuin ADT-alaisissa kisoissa. Et on niitäkin varmasti sille, että ei kaikki käytä jotain. Ei. Annettu välttämättä, mutta siis onhan se ihan turhasta kenenkään niin kuin millään tavalla kaunistella, että kyllähän siellä on käytössä varmasti sitten edes jossakin määrin. Mutta joo, että se on jännä tietää, että kuinka yleistä se niin kuin on loppupeleissä, mutta niin. Mä en henkilökohtaisesti itse, mä en ole tässä maalaamassa mitään kuvaa, että kaikki, jotka voittaa tuolla, niin käyttää. En mä itse asiassa usko, mä itse asiassa uskon jopa, että se menee enemmän silleen, että ne, jotka jää pois kärjestä, niin on niitä, jotka käyttää monesti myös. Niin kuin mä en usko, että se on mitenkään, että voittajat on aina ne, jotka käytti. En missään nimessä ole tässä semmoista niin kuin sanomassa. Niin. Koska tiedän henkilökohtaisesti myös niitä, jotka käyttää, jotka ei ole pärjännyt kovin hyvin sitten siellä. Joo, tämä. Niin. Ja se ei tosiaan olekaan mitään. Mutta on just, että huippu-urheilu, kilpaurheilu, mikä on huippu-urheilu, mikä on kilpaurheilu. Kilpaurheilu on kaikki semmoinen, missä kilpaillaan toisia vastaan ja muuta. Niin se, että jos se on siellä tasolla, missä sä et siitä oikeasti saavuta välttämättä sun elantoasi tai muuta, niin musta se on vähän semmoinen tietynlainen, varsinkin jos sulla ei ole tavoite olla joku niin kuin maailman paras siinä, mitä sä teet, niin se minkäännäköinen vilunkipeli siinä vaikkapa just tämmöisessä testatussa liitossa, niin musta se on ihan naurettavaa. Siis musta se vaan on, jos nyt saa tälleen rumasti sanoa, niin TU:n säälittävää ihan oikeasti siinä. Mutta tästä sitten voi tulla taas siihen, että kun kyseessä on raha ja kun kyseessä on mahdollisesti tämmöinen menestyminen ja muu, niin no, kysytään tämmöinen ihan niin kuin näinkin
yksinkertainen kysymys, että olisit sä valmis itse laittamaan jotain ainetta itse, jos sä tietäisit, että sä saat 500 000 € saman tien sun pankkitilille. Mihin ainakin on valmis? Ihan sama. Siis siinä niin, kyllä. Ja tästä tullaan taas siihen, että no, mitäs tänään oli uutisia? Niin, Robert Hellenius oli kärähtänyt ilmeisesti jostain. Ja jostain. Sitä ei vielä ole missä ollut mun mielestä. Joo. Mistä se on? Vielä hyvin spekuloivaa tietysti. Omituista sikäli, ainakin se oli kirjoitettu niin, että se olisi ollut vapaaehtoinen testi. Ja sitten herättää kysymys, että miksi ottaisi vapaaehtoisen testin, jos on ottanut jotain. Mutta tähän tulee sitten taas se, niin kun puhutaan nyt näistä aineista, niin näähän ei ole moni mitenkään sellaisia, että nämä on laillisia, mitä sä voit vaan saada tuosta noin vaan varmalta valmistajalta. Niin klassinen esimerkki, mitä voi käydä, on se, että olet luullut käyttäväsi jotain muuta, ja se onkin ollut jotain muuta, joka sitten näkyy siinä testissä. Mm. Tästä on, taitaa olla yksi hauska Funlight-esimerkki muun muassa, oli se tältä viime vuodelta myös fitness-kisasta, kun miten tämä tarina meni käyttöön. Juotiin, poikaistava oli kamoissa ja veti, Funlight-tiimi oli sekoitettu MK677, ja sitten siitä otettiin hömpsy, mutta kärryttiinkin Dianapolista. Jotenkin tällä näin. Että nämä on näitä. Siis tämä on yksi mahdollinen skenaario, mitä tässäkin olisi voinut käydä. Mutta siis nyt ei tietysti tiedetä kovinkaan tarkasti. Mä näin jonkun ehkä otsikon, missä puhuttiin, että ainakin olisiko Hellenius itse sanoa, että se oli ollut ei-steroidinen aine, mistä kärähti. Mutta tämähän ei sulje pois vielä. Niin kuin, ja se jättää todella ison aukon vielä kyllä niin kuin, siis ihan boostaaville aineille kuitenkin, eli puhutaan pedeistä eikä steroideista, niin kuin performance enhancing drugs, niin siellä on kaikki rasvanpolttajat, kaikki piristäjät, tämmöiset stimulantit, mitä on vielä auki. Myös sitten, mistä tietysti sen vapaa-ottelussa monesti kärähdetään, on sitten jotkut tavallaan niin kuin peittävät agentit, eli monesti siellä on kärrytty jostain, mikä suoraan ei boostaa sitä, mitenkään sun performanssia, mutta kun ne aineet on sellaisia, mitä sä oot vetänyt sen takia, koska sä oot käyttänyt jotain muuta, mistä sä et ole kärähtänyt. Ja tämä on just vapaarissa joskus, kun näitä olisi enemmän, niin tosi yleistä. Ja sielläkin käytetään kyllä hirveästi saastunut lisäravinneselitystä, mutta yleensä silloin on kärähdetty vain yhdestä aineesta, eikä kolmesta. Niin se on vähän uskottavampaa silloin, vaikka paskapuhetta se on kyllä. Kyllä, kyllä. Toi on mielenkiintoinen nähdä, ja toi homma nyt, että käpikö niin sanotusti Mika Myllyllä tuossa Heleniuksen tapauksessa. Toivottavasti eikä. Se, no mitä mä tuossa nyt vähän kärkisin, ei pitäisi ikinä lukea näitä mitään kommentteja tuolta. Menet katsoa Facebookin Iltasanomien Iltalehti. Facebook tai Iltasanomien Iltalehti, niin se on se pahin niin kuin ikinä. Joo, mutta ei joku siellä ainakaan joku kaveri tai kaveri. Kuka on siellä? Mulla kaverina niin käy yleensä kommentoimassa niin jotain näsä viisasta ja sitten se tulee mullekin se näkyvä siinä, että joo, okei. Mutta se, että tuommoisessa niin kuin Robertin tilanteessa, niin no, kuten sanoisin, että jos sulle on siinä tuommoinen 500 000 niin kuin tarjolla, niin oletko sä valmis niin kuin ottamaan mahdollisesti sinne vähän boostia ja muuta, että kun siinä on oikeasti kyse elannosta. Mutta toisaalta siinä on myös se toinen puoli, että mä en tuosta nyrkkelypuolesta itse tiedä yhtään mitään, miten siellä menee noi testaussäännökset ja muut. Että niin kuin en ole ikinä uskonutkaan siihen, että siellä huipputasolla niin yksikään on siellä puhtain ja ohoin boost-peli pelaamassa. Se olisi ollut mun seuraava kysymys, että uskotko henkilökohtaisesti, että nyrkkeilyssä ylipäätänsä ei yleisesti doopattaisi? En usko hetkeäkään, usko, että se on yksi laaja, mistä varmasti eniten doopataan niin siis suhteen tai niin prosentuaalisesti. Kyllä, mutta me kehonrakenteet ollaan vaan niitä ainoita, ketkä doopataan, näinhän ne ajattelee. No joo, niin. Mutta tämä nyt ei ole siis who knows, vaikka loppupeleissä, jolla Heleniuksella onkin niin kuin sit joko pitävä selitys, jos ei ole tässä mitään, että nyt ei ole taaskaan niin kuin henkilökohtaisesti niin kuin tähän henkilöön, vaan yleisesti uskon vahvasti, että suurin osa nyrkkeilyssä kyllä douppaa. Ei nyt tarkoita, että Hellenius douppaa sata varmasti, tämä nyt ei ole siitä kysymys. Mutta tuosta mulla tulikin mieleen vielä sellainen, että jos nyt katsotaan sitäkin, että kuinka paljon jossain vapaarissa kärähtää jengiä, kun siellä on oikeasti aika niin kuin
strikti se testauspolitiikka, niin sitten taas kun katsotaan monta muuta urheilajia, niin josta puhutaan just, että on testit, niin nehän on ihan höpö-höpö, jos se urheilaisi ne testit. Eli saattaa olla, että testataan vaan kisakaudella, eli silloin kun se kausi on menossa, sen ulkopuolella ei testata ollenkaan. Saattaa olla, että testataan vaan kerran koko sen kisan kauden tai vuoden aikana, ja se on etukäteen tiedossa about, milloin se testi on. Eli voidaan äänesti todeta, että kaikki on puhtaita, kaikki kisaat. Ja sitten paljon käytetään myös semmoista esimerkiksi, kun testosteroni ja epitestosteroniratio, eli siinä ei katsota suoraan ilmeisesti, nyt en ole ihan sata varma, koska tästä on aikaa, kun mä olen näistä lukenut, mutta ei katsota suoraan vaikka, että onko sun testosteroni yli viitearvoin, vaan katsotaan semmoista ratiota, paljon sulla on testosteroni suhteessa epitestosteroni, niin sekin käytännössä tekee sen, että jos sä pidät sen ration kunnossa, niin sä voit ympäri vuoden vetää vaikka ulkoista testosteronia, jos et sä vedä vaan sitä liikaa. Eli sä voit olla plussalla, ja kaikki testit on vihreätä valoa, koska se menee sen arvon sisään, mikä on joskus ollut 8:1, joskus 4:1, ja ne on aika anteliaita ilmeisesti, eli että siinä jää aika paljon pelivaraa vielä, eli on paljon kuitenkin lajeja, missä testataan, mutta se on tehty todella naurettava helpoksi kiertää kuitenkin sitten taas hyvin pitkälti, se on aina hyvä tiedostaa näissä myös. Kyllä. Mä en tiedä, ootko sä kattonut tuosta Netflixistä sitä Palgo, vai mikä se oli se? Mä katsoin sen itse asiassa, joo, viime viikolla. Joo, se oli ihan mielenkiintoinen. Se oli. Mietin, sinne taidettu selittää, mitä se Clear oli. Mikä oli en mäkään, siis mä arvoin mietin, että mitä se oli. Se oli joku peite, tämmöinen aine. Että, mut siinäkin niin melkoisessa myllytyksessä ollut kaverit. No, mä en naurattaa, että se äijä loppupeleissä saiko se puoli vuotta tuomiota, että se oli kyllä hyvät asianajat hommannut, että nykyään joku miljonääriä naureskelee siellä varmaan. Niin, kyllä, että teki urheilusta. Ennätykset ja silleen, mutta äijä on siellä. Mutta niin, harmaata aluetta. Kyllä, mutta sitten toki noissa kamppailupuolissa ja muissa, niin no siellä se voi sanoa, että se geneeti, mun mielestä oikeastaan kaikki lajit niin huippupuolella niin oli vähän tuossa aikaisemminkin jo puhe sun kanssa tuosta genetiikan merkityksestä, niin se, että kun siellä on jo ne jäätävät ensinnäkin harrastajamäärät vaikka pitossa vapaarissa, sitten nyrkkeilyssäkin, no en tiedä nyrkkeilyssä minkälaista sillä nykypäivänä on, onhan sitäkin, jos miettii verrataan vaikka kehonrakennukseen, niin kummassa veikkaisi itse olevan enemmän porukkaa tämmöisen kilpailukehon rakennuksen ja tämmöisen nyrkkeilypuolen. Mä veikkaan edelleen, että nyrkkeilyssä sitä on enemmän. Joo, toi kehorakennuskin on niin laaja käsite, kun on niitä sarjoja ja sitten kun on harrastelijoita niin paljon, jotka käy kumminkin vaikka kerran kisaamassa, niin mä en tiedä, millaiset mahdollisuudet vaikka sitten jossain nyrkkeilyssä on kisata ja tälleen, että on vähän vaikea itse antaa semmoista. Sanotaanko, että varmaan niin kuin totiset kautta merkittävät kilpailijat voisi lyödä, että nyrkkeilyssä voisi olla enemmän kuitenkin niin kuin sen puolesta. Kyllä. On just siinä, että kun lähdetään sieltä pohjatasolta menemään tuonne ylöspäin, niin joka ikisessä niissä, ihan sama mikä, niin se genetiikka siellä tulee sitten ilmi, että ketkä siellä on geneettisesti ne kaikista lahjakkaimmat. Ja sitten siellä genetiikan rajoilla kun ollaan, niin sitten tulee siellä ne, ketkä pikkusia juttuja yrittävät saada aina parannettua. Ja millä sitä yritetään parantaa, niin monesti se sitten on se noi pedit ja muut, että se tulee väkisinkin ihan sama mikä laji. Ei sillä ole mitään merkitystä. No, voisin sanoa, että se on vaikka autourheilu ja muu. Kyllähän sielläkin keskittymiskykyä parantavia juttuja on ja muuta, että se tulee sielläkin esiin. Kysymys, varsinkin kun muualla kyse on oikeasti isoista rahoista ja sitten just semmoinen hiuksen hienokin etu on, niin kyllä siellä tehdään ihan kaikki, mitä mahdollista sen eteen, mitä voidaan. Se on ihan niin kuin selkeä juttu. Ja ihan mä uskon kanssa tuohon, että ihan autourheilussakin, niin kyllä siellä on asioita, mitkä voi vuosittaa. Eihän se tarkoita sitä, niin kuin, tässä on myös niin kuin ehkä monella ihmisellä on käsitys, että kaikki, jotka sitten käyttää jotain, niin on jotenkin lihaksikkaita, mutta tämähän ei pidä ollenkaan paikkaa, kun on paljon aineita, mitkä lihat kasvuu mitenkään, vaan vaikka hapenottokyky tai tämmöisiä, mitä sitten tarvitaan. Ja mulla on
itselle tullut tota väitöstä. Mä en tiedä taas tästä yhtään niin kuin totuudenmukaisuutta, mutta niin kuin henkilöitä, jotka on ehkä niin kuin tuolla ollut oikeassa urheilussa ja kehonrakennuksessa tekemisissä, valmennusroolissa muissa, että hiihtäjät olisivat melkein kovimpia doppaajia. Että siellä hiihtäjät kuulemma käyttää ihan saatanasti kamaa. Mä en tiedä sitten tästä yhtään niin kuin sen enempää, mutta tavallaan kun mietitään, siinä vaaditaan kaikkea, hapenottokykyä, kestävyyttä ja lihaksia ja tällainen, niin siinä on jotain logiikkaa tuossa ajatuksessa toki. Mutta no, mäkin uskon, että se on kuitenkin varmaan yksi fyysisesti vaativimpia urheilulajeja, mitä on. Et siellä kuitenkin mitataan se kestävyyskunto ja muu niin ihan äärimmille, että kyllä sillä joka ikisestä verihiutaleesta on varmasti hyötyä tuolla kehossa siinä lajissa, että sen eteen tehdään kyllä kaikkensa ja jäämättä kuitenkaan kiinni. Että mä nyt uskon, niin kun, että monet niin kun näistäkin suomalaista mestareista niin ovat tota ihan puhtat, mutta silti se on se aina, minkälaisen kuvan se saa tuonne mediaan ja muualle luotua. Eihän sitä kukaan ikinä tiedä, se on jokaisen oma asia, kunhan et jää siitä kiinni. Et tuota, sitten käypi nämä Mika Myllylät ja muut. Se on sinänsä sitten sääli, että ensin pidetään kansansankarina ja muuta. Ja sitten ihmiset ei ymmärrä tuota. Sen näki just oli, kun sanoin niistä kommenteista siellä Ilta-Sanomin, niin se tyrmätään sitten ihminen aivan täysin, vaikka kyllä se niin kuin pitäisi tiedostaa, että tuommoisella tasolla, niin siellä voi olla näin. Ja no. Niin todennäköisyys tässäkin on, että vastustaja on myös jotain apua ottanut ja ei vaan jäänyt kiinni. Ja niin. Ja eikö siinä ollut jotain siinä oli siinä keissä, että se, oliko näin, että kuka oli menossa ensin sitä vastustajaa, niin kuin ketä vastaan Robertti otteli siinä, niin se vissi jäi pois siitä. Koska se ei käynyt jotain tämmöistä oli, joo. Niin tota. Mut niin, toi, mitä sivusitkin, toi genetiikan merkitys just niin se, loppupeleissä niin uskon itse hyvin vahvasti, että vaikka sieltä otettaisiin kaikki avut pois, niin kympin top kärki about kaikissa lajeissa maailmassa ei muuttuisi kauheasti. Että kyllä ne lahjakkaat siellä olisi edelleen, että ne on vaan niitä hienoja eroja. Ja tässä voidaan just miettiä sitä, vaikka just tuommoisessa, mietitään sitä kulttuuria vaikka nyt sitten jossain huipulla, vaikka nyt nyrkkäilystä jossain muustamassa laissa, missä oikeasti vahingoitetaan toista henkilöä, niin jos siellä on se kulttuuri sillä, että sä tiedät, että 80-70% todennäköisyys on vastustaja käyttää jotain, niin semmoinen itsesuojelun vaistokin tuolle käymään. että kun se ajatusmaailma voi hyvin monissa laissa olla, että koska hei, muutkin, niin sitten se on vaan oikeastaan niin kuin kirjoittamaton sääntö. Että mä ainakin itse näen tämmöisen hyvin mahdollisena, ei läheskään joka lais varmasti, koska niin kuin sanottu aikaisemminkin, testauspolitiikka on niin erilaista, mutta etenkin näissä, missä se on tosi löyhää, niin mä uskon hyvin vahvasti, että se on siellä ihan, että valmentajat auttaa siinä doppaamisessa ja näin, että se on ihan niin kuin selkeä juttu, että se on vaan niin kuin teatteri ja se doppaa, niin kuin, tai antidoping tämmöisessä. Joo, kyllä. Mutta sitten genetiikasta vielä, että jos siirrytään ihan tota, tästä nyt kun ollaan sivuttu kaikkia mahdollisia urheilulajia, mistä ei tiedä yhtään hevon helvettiä, niin mennään tuohon meidän, mistä jotain tiedetään, niin salitreenaamiseen, kun tämä on sellainen tota, asia, mistä aika paljon näkee keskustelua, niin mä haluaisin tästä kanssa kuulla vähän, mitä mieltä sä oot. Eli tota, jos mietitään genetiikan merkitystä niin kuin bodaukseen tai sitten sailakäymiseen, niin mun mielestä taas, jos mietitään omaa treeniuraa, niin sitä on kuullut niin kuin laidasta laita, että geeneit, on huonot geenit, ne ei pysty tekemään tätä ja tätä ja tätä. Ja sitten taas on ihmisiä, jotka syyttää huonoja geenejä siitä, kun oikeasti se työmoraali on paska ja näin. Eli missä se niin kuin totuus oikeastaan menee. Niin mä tätä tässä niin kuin funtsia, se näkökanta aika selkeä niin kuin sen mielestä, että jos nyt puhutaan siis niin kuin kilpailusta, niin genetiikka ei ole mitenkään yliarvostettu, vaan se on jopa aliarvostettu, koska se genetiikka tekee oikeasti sen, että kukaan niin kuin pärjää jossain maailman huipulla. Siellä on kova työmoraali myös, ja kaikki, ihan tehdään kaikki vielä, mutta se on kaikilla muillakin. Että se, mitkä erottaa myös viinatekijöinä, on se genetiikka. Sitten jos puhutaan vain sailakävijästä, joka haluaa lihasta, haluaa näyttää salilla hyvältä, niin silloin mä nostaisin sitten kyllä sen niin kuin tekemisen vielä sellaiseksi, millä pystytään hyvin paljon kilpailemaan myös henkilöä vastaan, joka on geneettisesti lahjakas, joka vaikka hoitaa asiat päin persettä. Eli se on kuitenkin enemmän tämmöinen rakenteellinen juttu, mikä se geneissä on tärkein niin kuin tämän kilpailun kannalta mun mielestä. Eli koska on ihmisiä, jotka painaa hulluna duunia vuodesta toiseen, mutta ei vaikka SM-tasolla
sä pääse edes finaaliin, vaikka se ei ole välttämättä siitä tekemisestä kiinni, vaan se voi sitten genetiikasta kiinni. Mutta sitten tämmöinen henkilö kuitenkin, niin kyllä se salilla voi näyttää semmoiselta, että moni olisi silleen, että haluaa olla tuossa kunnossa ja näin. Eli se on sellainen niin kuin tasapainottelu vähän näiden kahden tekijän välillä. Kyllä. No mun mielestä just tuossa, jos nyt tähän alkuperäiseen puheenaiheeseen ottaa tämän genetiikkapuolen mukaan, niin se on toisaalta myös tosi valitettavaa, että varmaan niin kuin sielläkin päin Suomea on vähän samanlainen kuin täälläkin. Ja nykypäivänä, sanotaanko viimeisen 5 vuoden sisään, niin se on totta, että on yleistynyt aivan jäätävästi se toi doppaamishomma. Että se on niin kuin, kyllä sen, meillä on niin harjantuneet siinä, että me kyllä nähdään heti, että kuka niin kuin on vähän ekstra tuota boostilla menossa ja muuta, mutta se, että ne ei, yleensä ne on myös sitten niitäkin, tai hirmu paljon niitä kavereita, ketkä ei ota itsestään niitä geneettisiä hyötyjä ensin tuolla irti, jolla pystyisi menemään tosi pitkälle ja mun mielestä aivan niin kuin täysin riittävälle tasolle siinä perusharrastelutoiminnassa tai siinä, että sitten toi kaikkien tämmöisten apujen mukaan tuloa, niin se on tosi paljon lisääntynyt ja sitten ei haluta uskoakaan enää mihinkään muuhun kuin pelkästään niiden varaan niissä kehityksissä ja muussa. Että se, me on tehty tätä touhua aika pitkään. Sullakin on reenitaustaa. Paljon sulla on ollut varmaan 14 vuotta. 14 vuotta, joo. Ja mulla on, no mulla on saman verran, 13-14 vuotta. Niin siinä on nähnyt niin monia eri vaiheita, plus siinä sen, miten esimerkiksi ton treenin pystyy viemään aina vähän paremmalle tasolle, miten sä pystyt viemään aina sen ruokailun paremmalle tasolle ja levoa ja kaiken muun, niin sen mä niin kun, sun kanssakin vaikka niin kun ollaan oltu tekemissä ja muuta, niin nähnyt sen, että niihin on se panostus ensisijaisesti, vaikka me ollaankin tässä omassa lajissamme nyt, ollaan molemmat Suomen parhaimpia ollut ja nyt ollaan ammattilaisia molemmat tässä, niin edelleen me painotetaan noihin asioihin enemmän kuin mihinkään muuhun. Niin mä sitten aina rupean miettimään tuossa itsekin tuossa salilla, että mitä järkeä tuossa on tuossa touhussa tuolla, että ensimmäiset kysymykset on monesti. Totta kai kun me ollaan ammattilaisia tässä lajissa, niin tälle ihmiset kyselee paljon ja ne aina jostain syystä sen dope-asian tuovat siihen, että nyt kun sä oot ammattilainen, niin nyt sun pitää ruveta kuulepikittymään itse ihan hulluna ja vaikka mitään. Niin se, että se, kun se homma ei ole niin, ja se on näillä monella nuorella, kun se homma on just niin, niin minun se, mulla mennään hermoina välillä kärähtää siihen hommaan, että siellä ei haluta tuota sitä geneettistä puolta nähdä, ottaa niitä hyötyjä irti sieltä ihan maksimaalisesti, jonka pitäisi olla täysin riittävä kaikella muulla kuin huipputasolla. Ainakin omaisin, jokaisella on omat tavoitteet, mutta mitä sä oot tosta mieltä itse, että oot sä huomannut tätä samaa miten paljon? No ehdottomasti, jos nyt mietitään sitä, että otetaan just vaikka, että itse on vielä 10 vuoden treenaamisenkin jälkeen löytänyt asioita, mitä pystyy parantamaan ruokavaliostreenaamisen näin, niin mietin nyt sitten tämmöisiä TikTokista syntyneitä sarmsammakkoja, että miten ne, kun ne on 3 vuotta reenannut ja alkaa vetelee niitä vitun LGDtä ja radia ja mitä näitä nyt onkaan, niin totta, että mitä ne voi oikeasti vielä tietää yhtään mistään. Ja mitä kannattaisi siinä kohti tehdä, niin onhan se surullista. Ja tota, se on varmaan iso tekijä on tuo sosiaalinen media, kun sielläkin nykyään niin kuin on niin avoimesti ihan niin kuin liian nuoria, jotka sitten käyttää jotain. Ja sitten sitä vähän niin kuin glorifioidaan jopa, että koska nämä on avoimia ja silleen niin. Ja sitten jengi kopioi, että sehän se juttu on. Ja sitten sinne mennään, että hei kun tämäkin tyyppi palotti tosi aikaisin, se näyttää tuolta. Ja siinä on hyvin todennäköisesti, näitä on tuhansia, mutta vaan ne saa näkyvyyttä, jotka on myös ollut geneettisesti lahjakkaita. Eli se todennäköisyys on, että on se yksi tyyppi, joka jotain vetelee ja se näyttää hyvältä siellä TikTokissa, Instagramissa, missä tahansa, niin yhtä semmoista kohti on 1000 veetiä, jotka kopioi ja ne ei näytä yhtään miltään ja kukaan ei tiedä niistä mitään, koska ne ei räjähdä somessa. Eli tämä on tämmöinen ikävä efekti, mikä ehkä niinku
niin kuin hukkuu monelta ihmiseltä ehkä perspektiivissä, koska me nähdään vaan ne, jotka sitten niin kuin menestyy tavallaan silleen, kun se useimmille se ei tule mene sille tavalla, se on vaan niin kuin kylmä fakta. Ja sitten kun siis kyllä sitä kuulee ihan niin kuin salin pukkareistakin, kun tosi nuoret puhuu niin kuin noista, että mitä tota on tilannut tai jotain, niin kyllä se on just sattu olla kuulokkeet pausella ja sitten kuulee näitä juttuja, olet muutaman kerran käynyt, niin kyllä siinä tota vähän silleen on niin kuin, että ei saatana. Mutta tota, tällaiseksi tämä on vähän mennyt, että sitten tota, kun toi painettahan se varmasti luo sitten tuommoinen somekansioillekin, että kun katsotaan virheellisesti just näitä ihmisiä, jotka ottaa ne kuvat sitten, vaikka tämä on tosi puhkivuotettu aihe, mutta kuitenkin otetaan kuvat kumpissa valossa ja muokataan niitä vielä, niin, niin tota, sitten kuvitella itse näytä miltään, mutta sitten kun tämmöisiäkin henkilöitä on oikeasti, jotka sitten kun sä näet, kun nämä on aina semmoisia kuitenkin, jotka ei kisaa, koska siellä sä et pysty piilottamaan niitä heikkouksia tai näin, niin sitten kun sä näet livenä, niin, niin tota, niin kuin se ihminen on hävinnyt jonnekin. Että kun se on just se, että sä otat sen niin, niin tota kulmassa ja kaikki valot ja edet, että nää, niin sieltä on lähtenyt yhtäkkiä niin kuin 10 kiloa lihasta visuaalisesti sit livenä. Että näitä on tosi paljon, eli tosi moni menee myös siihen harhaan, että tota, moni näistä ei oikeasti näytä niin hyvältä, mitä se sosiaalinen media niin kuin sen kuvaa. Ja sitten se vääristää myös, ja sitten sit ollaan taas niin kuin ojasta allikossa oikeastaan. Kyllä. Ja tuosta tuohon niin kuin viitaten lähinnä nyt se, että kun on toi perustreenaat, sitten on kilpailijat ja sitten on tämmöiset huipputason kilpailijat. Kyllä mä lasken niin kuin tässä lajissa kehonrakennuksen, sanotaanko siellä niin kuin SM-kisoissa sen top kolmosen. Kyllä mä lasken ne silleen kilpaurheilijoiksi, huippu-urheilijoiksi. Kyllä mä lasken ne sinne kastiin, mutta että sä pääset sinne kastiin, niin se yllättävän helposti sä voit sinne päästä, jos sulla on se geneettinen lahjakkuus kunnossa, mutta tota, se vaatii kuitenkin sen oman aikansa, että sä siitä pystyt viemään sitä eteenpäin, ja se pelkä geneettinen lahjakkuushan ei ole sitä, miten sä fyysisesti kasvat, miltei sun rakenne on ja muu, vaan se on tämä tähällä on se tärkein, että tiedän niin monia tapauksia, että Jumalan kautta, kun olen katsonut niitä jo vuosia sitten, että tuosta tulee niin kuin kyllä ihan jäätävän kovaa, kun se vaan tekee. Mutta yleensä ne kaikista ne niin kuin fyysisesti, geneettisesti lahjakkaimmat kaverit, niin niillä ei ole sitten täällä sitä genetiikkaa. Niillä ei ole sitä pitkäjänteisyyttä, niillä ei ole semmoista, no ei välttämättä edes ole sitä motivaatiota siihen kilpailuun, tai vaikka jos olisi, että ne haluaa kisata ja tämä on heidän juttu. Mutta sitten kun se on tärkeä, eli nuo korvien välinen homma, kun siellä ei välttämättä kaikki ole kunnossa, niin se sitten läsähtää se koko homma. Ja tota, silloin ei ole, no silloin sitä ei ole huippu-urheilijaksi ja näin. Mutta ja kuinka paljon tuo turhauttaa seurata vielä nimenomaan. Henkilö on Suomessakin ollut, joka on geneettisesti ihan siis niin kuin 0,01%. Ja sitten se, niin se kusee siihen, että se pää ei niin vaan pysy siinä. Ja tota, tässä ilmiössä tietysti osittain on varmaan just tämä, mistä puhuit on syyn, että koska tiettyyn, niin tiettyyn pisteeseen asti pärjätään pelkillä niin niillä fyysillä geeneillä. Niin kuin periaatteessa rakenteen tai vaikka sen mukaan, että kuinka paljon sitä lihasta, miltä se lihas näyttää, jene. Mutta tota, sitten kun pitäisi viedä siitä niin kuin seuraavalle tasolle, niin sitten jos pää ei pysy kasassa tietillä, niin ei se enää niin kuin siitä SM-tasot korkeammalle niin kuin lähes se touhu, koska sitten sinne tullaan vastaan niitä ihmisiä, jotka on geneettisesti about yhtä lahjakkaita tai melkein yhtä lahjakkaita, mutta niitä kestää se pää ja ne hoitaa ne asiat niin kuin ne pitää hoitaa. Niin kyllä tässä laissa armottomasti häviää aina löysänä, vaikka olisi kuin lahjakas, jos siellä on joku vähän kyräkireenä esimerkiksi. Niin tota, se on niin kuin osittain ehkä genetiikkaa sekin, että miten se pää kestää, mutta sitten toi just, että jos sä oot niin geneettisesti lahjakas tietyllä tavalla sen fysiikan puolesta, niin jos sä oot liian helpolla pärjännyt liian pitkälle, että siellä ei ikinä ollut sitä työmoraalia tai sitä, että se pää pystyy tasassa, niin tämä on ehkä vaikea sitten enää alkaa siinä kohti myöskään kasaamaan, että se on vähän sellainen niin kuin noidankehän efekti sen puolesta. Kyllä. Kyllä. No joo, tässä on meillä vähän niin kuin tarkoituskin tässä vaan lähinnä höpöitellä vähän niin kuin me puhelimessakin höpöiteltäisiin ja muuta tälle, että tämä rönsyilee saattaa vähän nämä aiheet, mutta antaa rönsyä. Joo. Menee laajasta laajasta, että meillä oli alun perin tarkoitus vähän käydä läpi tuossa noita päivän
uutisia tai viime viikkojen uutisia ja niistä pikkusen saa keskustelua ja muuta, mutta mitäs muuta sulla on mielessä tuossa? No mitäs, kuule, jos mennään ihan henkilökohtaisesti, niin mitäs sun kisadietillä, mitäs se etenee tällä hetkellä? No tässähän tämä menee ihan, mulla on nyt 11 viikkoa ja yksi päivä on tuonne Romanian kissaan ja ihan tällaisessa kaiken muun asiassa. Nyt on ollut vaan tämä viimeiset pari-kolme viikkoa, niin melkoisessa semmoisessa aivosumussa mennyt töiden takia ja muuta, että on ollut niin paljon muuta, niin ei ole edes kerinyt ajattelemaan koko dieettiä. Tämä on tuntunut siis niin kuin tähän mennessä, että ei tässä ollutkaan edes dieetillä, eikä mulla edes paino ole mitään älyttömiä laskenut. No tässä nyt ei ole sillä mitään merkitystä. Peilikuva on kyllä muuttunut ja koko ajan muuttunut. Nyt se on ehkä siinä kaikista paskimmassa vaiheessa se kunto. Sä tiedät itsekin semmoisen vaiheen dieetillä. Monesti tulee se laihaläskiolo. Joo. Ja tässä tulee sitten... Painetta harvimmin, mutta et ole vielä kireä. Joo, semmoinen just. Niin siinä taas tulee se, että no just tänään itse asiassa soittelin tuossa valmentajan kanssa Arin kanssa ja sanoin, että no, tämä on jännä, kun näyttää tosi semmoista nesteiseltä pehmeltä tuo aamukunto ja muuta, mutta sitten taas kun siinä ulkopuolinen henkilö katsoo kuvat, mitkä on lähettänyt ja muuta, sanoo, että on mennyt tosi hyvin eteenpäin ja muuta. Mutta se on täällä itsellä se pääsisässä se, tiedätkö sen, mikä se on se fiilis, että ei jumalan kautta, että ei joku 11 viikkoa aikaa enää. Ja, mutta sitten kun rupeat miettimään sitä tälleen järeillä, kun olet ensin sen päässyt purkamaan sen mielessä, sitten mietit, että sun 3 kuukautta melkein aikaa. Ja tässä ei vielä oikein mitään pelimerkkejä edes vielä käytettykään, että on vaan menty. Mä veikkaan, että tässä on lähinnä nyt ehkä lihasta jopa tullut nyt heinäkuussa. No joo. Että ainakin silleen suht semmoinen paksun tuntunen olo on niin kuin verrattuna aikaisempiin. Joo, kyllä se kuva, minkä lähdit mulle, niin lupasi hyvää kyllä, että kyllä mä uskon, että Uskon, että noihin rimpuloihin on saanut jonkun verran ehkä, eli jalankoihin on saanut kokoa ja erottuvuutta. Ja itse asiassa tuosta, mä kävin nyt torstaina, kävin magneettikuvassa nyt, sen selän kuvaattomassa, kun se oli silloin kesällä vähän ongelmallinen, niin no kyllä se nyt on taas hyvässä kunnossa, kun mennään sinne magneettiin, että en tiedä, mitä sieltä sitten paljastuu, mikä se aiheuttaa siellä nyt sitä oireilua aina, että olisiko se sitten sitä leikkauskohan ylempää välistä, niin sieltä pullahtunut, ja se aina välillä oireilee sitten. Mitä se sun selkä? Toivon, me on tämmöinen ProPodi on myös selkävammaisten podi. Joo, nimenomaan. Mä en ole vielä nyt päässyt kuvauttaa uudestaan sitä, koska jostain syystä mun kirurgi oli sitä mieltä, että pitäisi tulla uudelleen vastaanotolle ennen kuin hän kirjoittaa sen lähetteen. Mä en ymmärrä miksi, koska kuitenkin se niin kuin tulee sen lähetteen laittaa, mutta vähän voisin vaparata itse, mutta mun mielestä vakuutukseen mä tarvin, että se lähete tulee siltä. Niin voi olla, että mun nyt täytyy sitten, ehkä se haluaa itse enemmän rahaa, että saa vastaanotto käyntiin sille, niin täytyy varata ja kuvata. Eli mulla tosiaan oli tuossa pari päivää, kun ei ollut enää mitään kipuja. Eli se oli ihan kondiksessa, mutta sitten ne taas tuossa vähän niin kuin palas. Mutta ei ole siis paha, että pystynyt treenaamaan ihan normaalisti jalkoikin. Ja toki siis mä vieläkin jalkoja treenaan varovaisemmin kuin ennen luonnollisesti, koska tämä kuntoutus nyt on silleen vielä vaiheessa, mutta kyllä mun pitäisi uudelleen käydä kuvauttaa se, että minäkö saisi varmuuden, että onko siellä tullut mitään uutta, mutta yleisfiilis nyt on ihan ok, että hyvin kuitenkin vähän on kipuja verrattuna vaikka ennen omaa leikkausta, niin. Kyllä me tässä selvitään. Tämä on hyvä, kun me ollaan nyt ihan eri synkassa, että sä oot kisadietille ja mä oon tässä yritän lihoa kovasti itse taas, että mennään just päinvastoin. Mennätkö pizzaa tilaa tänään lauantaina? Ei, kun itse asiassa mun tilasin pizza eilen, niin ei vitti kuitenkaan tänään uudestaan. No kyllä. Joo. Mä keksin tässä samalla meille uuden nimen tähän. Ei pitäkö tätä ProBody, vaan Broken Back Body. Broke Back Body. Siinä on se niinku idea. Siinä on niinku kaikki katsojista ei ehkä ymmärrä, mutta aika moni ymmärtää. Niin. Kyllä. Toi olisi kyllä hauska. Pitäisikö meidän muuttaa toi kuitenkin? Broke Back Body. Se olisi ollut. Laitetaan tuonne sateenkaari.
Laitetaan se niinku sulkuihin tuohon, niinku, että se on se kakkosnimi sitten käytännössä. Kyllä, kyllä, se voisi olla ihan hyvä. Mutta joo, hei, tossa, olitko menossa tuonne SKL-kisoihin katsoa? Joo, mä menen kyllä katselemaan. Ja mä ajattelin olla itse asiassa ensimmäistä kertaa yleisössä, kyllä. Se olisi niinku plääni. Ja olitko menossa? Joo, kyllä me tullaan. Maritin kanssa tullaan silloin. Joo. Varmaan perjantaina tullaan ja sinne sitten lauantaina kisojen jälkeen ajellaan pois. Kun ei se, mä mielellään sinne ehkä jäisi kuitenkin sitten lauantaa sunnuntaakin, mutta kun on tämä oma dietti ja muun, niin sitä haluaa mahdollisimman nopeasti päästä sitten siihen tekemiseen ja arkeen paljon takaisin. Että... Joo, kisat alkaa niin aikaisin, niin mullekin optimioisi tulla perjantaina hotelliin yöksi, mutta kun mä en tiedä, saanko mä koiralle ketään ja mä en jaksa sitä nyt ottaa sinne mukaan, niin saattaa olla, että joutuu lauantaina vaan heräämään aivan helvetin aikaisia lähteä ailemaan sinne, mutta katsotaan, jollain tasolla nyt järkkäytyy kuitenkin aina. Kyllä mäkään muista, milloinkaan olisin viimeksi ollut katsomon puolella. En muista, onko mä ollut sillä nyt moneen vuoteen ainakaan. Ihan tosi siisti on kyllä lähtenyt katsomaan, sitten, kun sulla on kuitenkin kavereita, ketkä nyt sitten kisailee, niin useampi kipaile. Niin... Joo. Mä en ole ihan varma nyt siitä Venuesta, että onko se vähän huonompi kuin Kulttuuritalo, koska Kulttuuritalossa oli se mun mielestä tosi hyvä ideallisesti, että menee ylöspäin ja nyt kaikki on vaan rivissä, niin näkeekö sieltä sitten oikeasti, mitä mä oon vähän silleen huolestunut siitä, mutta näkee sitten, kun on paikalla tietysti. Joo, no siinäpä se sitten nähdään ja muuten, mutta on. Meillä on tarkoitus nyt näitä... Tämä on tämmöinen eka vaan tämmöinen keskusteluvideo nyt tähän ja näitä olisi tarkoitus nyt sitten tehdä jatkossa aina useampia ja näihin eri jutun aiheita ja muuta. Ja tarkoitus meillä oli vähän, että otetaanko tuohon sitten semmoinen käytäntö, että käydään teidän katsojien kysymyksiä ja aiheitakin tuossa läpi sitten. Mielestäni se olisi ehdottomasti hyvä, että jos jengi tykkää tästä ja tehdään lisää, niin ensi kerraksi on ihmeessä, niin jotain kautta niin hoidetaan sellainen niin kuin kysymyksiä. Mä en tiedä, onko sitten, että laitetaan Instagramiin johonkin storyin tähän kysymyksiä vai joku postaus vai mihin, mutta jotain kautta niin hoidetaan katsojen kysymyksiä ja sitten valitaan parhaita ja käydään tässä läpi. Ja inputtia sitten niihin, niin mä uskon, että siitä tulee ihan hyvää settiä yleisesti. Kyllä. Mutta tämän päivän agenda oli se, että jos te kisaatte testiliiton alla, niin älkää syökö muuta kuin kanaa ja riisiä. Pitäkää huoli siitä, että lähde sinne seikkailemaan ja kokeilemaan onnea, koska siitä kävi sitten paskaniskan kirjaimellisesti. Että... Siitä. Voi olla, että käy tai voi olla, että ei käy, mutta siinä vaiheessa, jos käy, niin se ei ole kauheasti se arvosta ollut, kun se ei ole edes se arvosta, vaikka ei kävisi, koska niin kuin tässä on todennäköisesti, et sä sieltä voita oikeasti mitään. Niin. Mun mielestä on aika iso se niin kuin risk-reward-ratio tuossa, niin kuin, että koska kyllä, Suomesta luodetaan aika huonosti kuitenkin, jos sä käryt ja sitten se voittaminen taas, niin se ei ihan hirveisiin tähtiin enää nykyään siellä vie, niin se on vähän sellainen. En löydä tälle kyllä, niin kuin kyllä. Mutta kyllä sä sieltä omega-3 rasvahappoja saat. Niin, niin kyllä niitä tarvitsetkin oli ikään. No kyllä niitä tarvii. Todennäköisesti tuu tarvitsemaan, jos siellä käytät, syöt kaikkea semmoista, mitä et tiedä, mitä sisältää. Se voi puhdistaa sun elimistä ja parantaa sun terveyttä. Kyllä, mutta olisiko meillä ensimmäinen jakso vähän niin kuin tässä? Tässä on Jonni Jotavia jo. Melkein tunti mennyt, niin se ehkä riittää tämmöiseksi debyyttijaksoksi. Kyllä kiitän mun puolesta. Käskenet Pekka kiittää hänen puolesta. Minä kiitän minun puolestani. Kiitos Pekka. Ja uusi jakso tulee sitten kun tulee. Ja me ilmoitellaan siitä sitten. Kyllä. Ja seuratkaa tuolla Instagramissa. Meitä molempia. No, mä en pääse mietin, kumpi tuossa tulee. Tuossa on minä. Jotenkin silleen tuolla. Tuossa on minä. Tuossa on minä. Tuolla sinä. Joo, kyllä. Ja
Tämä nyt ensimmäinen jakso laitetaan tänne mun Tube-kanavalle. Yritetään varmaan saada johonkin Spotifyhin myös, mutta ei ole mitään hevohajua, että miten se hoidetaan, niin katsotaan niistä keksimään se. Ja katsotaan jatkossa, perustetaanko oma kanava tälle vai onko sitten vaan mun kanava ja Spotify, mutta me ilmoitellaan siitä sitten. Me ilmoitellaan siitä. Kyllä. Toivottavasti nyt ei ihan mennyt puuroksi tämä keskustelu, kun tästä nyt pääsisi niin moneen eri aasinsiltaan ja muuhun. Mutta... No joo, tämä on tämmöinen ensimmäinen testi, niin mennään tästä ja opitaan sitten mahdollisista virheistä, jos niitä tulee. Kyllä. Hyvä, kiitos. Hyvä. Ja näemme seuraavassa jaksossa. Näemme seuraavassa jaksossa.